Karlo Sarkia, kohtalon vaaka. Ylistys elämälle. Yllätit elämä, pyörteellä riemun. Nostatit vieläkin kevään hurmaan, sieluni, valmiin jo syksyn surmaan. Mukaansa tempaa outo tie mun, Minnekä väkevä kämmenes vie mun. Korkenen kuivasta kalliosta ylleni tiukkuu pilvies vihme. Ylenen hautujen pimennosta valkeuteesi ja voimaasi, josta versoo kauneus, ihmeitten ihme. Kauan jo, tarhuri, armoas kesti, mullasta multaan jo kertaa monta, siirtelit minua, juurtumatonta. Leikkelit, ymppäsit kymmenesti, kasvia hedelmän kantamatonta. Kiitän sun huolenpitoas hyvää, Heittele vain mua, pyöritä, nosta, tempaise kuivasta kalliosta. Kuljeta minua, ruostejyvää, jonnekin, missä multa on syvää. Paiskele minua, kieputa heitä, väikytä täällä, häilytä tuolla. Lyö minut suulleni pölyä syömään, suo aron suolaan mun janooni nuolla. Anna mun kokea hyljetyn hätä, unohda, kauaksi yksin jätä sammalen alle ja nietosten peitä. Suo tuhat kertaa mun puolin jo kuolla. Nostata taas minut outoja teitä kuulemaan tuulies säveleitä, aurinkos alle leikkiä lyömään. Siksi kun viimeinen lahoaminen iäksi peittää ilmojes sinen.